No niin, morjesta kaikille. Moi. Tuli niin komea keli, että ajateltiin lähteä Kouvolan suunnalle vähän ajelemaan. Otettiin avoauto käyttöön ja Joo. katsotaan mitä päivä tuo tullessa. Joo, lähdetään huristelemaan. No niin, nyt tultiin perhekirpputori Senttilä, jolla kumpikaan täällä käyty aikaisemmin. Lähdetään kurkkasemaan, minkä näköistä siellä on. No niin, Kirppikselle päästy sisälle ja lähdetään vähän kiertelemään sitten. Mitäs tää löytyy? Tuolla on ainakin tommonen Tamara Aladinin maljakko 52,50. Mitäs olette mieltä? Onko edullinen hinta? Joo, tää onkin aika iso kirppis. Mm-hmm. Yllätti oikein. Mm-hmm. No, jatketaan kattelua. Paljon kaikenlaista löytyy kyllä täältä. Ihan hyvää tavaraa. No niin, siitä lasit ja laskettelemaan. Olisiko hyvät? Pikkusen ehkä kapiat. Voi voi. Noin, vähän jotain löytyi sentään tuolta. Ihan hyvä ja siisti kirppis. Hyvät pöydät. Tilavat myyä tavaraa. Kyllä. Joo, nyt lähdetään tästä eteenpäin. Kattoo mitä sitten tehdään. Mm-hmm. Työ, jotka olette paljon katsonut meidän videoin, niin tiedätte mitä me ollaan seuraavaksi tekemässä. Elikkä kahville. Joo. No niin, nyt ruvetaan herkuttelemaan. Näin tehdään. Joo. No niin, nyt mennään käymään satumaan Kirppiksellä. Katsotaan mitä täältä löytyy. Täälläkin paljon kaikenlaista tavaraa. Vielä ei ole mitään kivaa löydetty. Meillä on joskus ollut tällainen. No semmonen. Tommonen. En tiedä missä nykyään. Joo. Onpa joku tehnyt hienon kelloksi tuolin. No niin, tää oli nähty. Joo.
Läsäpääjänne. Joo, jatketaan matkaa. Täällähän tulee jo vähän pimeä. Mm-hmm. No niin. Nyt on seuraava päivä ja ajateltiin lähteä Kuusisen Kalamajaa kahville. Joo, hieno ilma saatiin tänäänkin. Joo. Tää on kyllä ihan meidän ykköspaikkoja, että tässä ajetaan niinku aallonmurtajaa pitkin tonne Kuusisen pieneen saareen, missä on sitten tää kahvila. Tässä ollaan niinku, tässä näkyy Kotkanen saaristoa tuolla takaan ja täällä on paljon ulkoilijoita liikenteessä. Tuolla näkyykin Kalamaja jo. Tässä on tää laivakin, millä käytiin Kaunissaaressa silloin. Nyt on ollut vähän vedet mataliin, niin vissiin Kaunissaareen ei ole päässyt. No niin, sitten lähdetään sisään. Moottorista. No niin, ja näin herkulliset lohileivät ostettiin. Mm-hmm. Nehän on aina yhtä hyviä. Joo, nyt käydään nautiskelemaan. Alkaa olla ihan terassikeli. Kyllä. Sitten autolle ja matka jatkuu. No niin, otetaan vähän ohjaajan kuvaa tästä näin. Aallonmurtajalta. Pitäisi saada vähän autolle menovettä. Tässä on 2 bensa-asemaa, katsotaan kummasta me otetaan. Vai otetaanko kummastakaan? Niin, tää on nyt halvan bensan metsästyspäivä. Tää on nyt se. No niin, siellä on... Ei nyt hirveän halpaa. No ei oo.
halvemmallakin on saanut. Katsotaanko toista asemaa vielä? Joo, katsotaan vähän sen. No niin, katsotaas minkä hintaista olisi nyt tässä. Ei olla paljon sen halvempaa. No ei ole. Täytyy nyt varmaan tästä ottaa. Joo. Mitäs te ootte mieltä tosta bensan hinnasta? Onks teillä päin halvempaa vai kalliimpaa? Näissä hinnoissa täällä pyörii aika lähelle. Joo. Niin, tultiin vähän auringonlaskua kuvaamaan Kärkisaaren majalle. Hieno paikka. On. Aurinko mennä just maille.
Kiitos kun katsoitte videon. Jos tykkäsitte, painakaa peukkua ja laittakaa kanava tilaukseen. Nähdään seuraavalla videolla. Nähdään.